Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Meidän pitäisi lähteä ajamaan traktori pois, että saada auto talliin. Katsottahan mitä sitä oikein tälle viikon loppua keksittäänkään.
Teitähän ei varmaan yhtään kiinnostas nähdä, että miltä se nyt näyttää niin sanotusti valmiina. Käy vähän pikkusen kiertelemässä ja katsottaa, että miltä se oikein ulkoopäin näyttää olla jo näin reissun vielä. Semmonenhan siitä nyt sitten tuli. Tosiaan viimeistelyjä se kyllä kaipaa. Ihan suoraan tuommoisena sitä ei vie yhtään minnekään. Siellä on muutamat valumat ja tuommoiset, mutta sinänsä nyt tuon kiillon puolesta ja noin, niin siitä tuli ihan äärettömän hyvää. En olisi uskonut, että se ihan niin hyvin onnistuu. Sitten kun se vielä kevyesti vesi hiioo ja myllyttää, niin kyllä sillä passoo sitten Ouluun lähteä. Ainakin nurtsikruisinkki ja toivottaa, että päästä hötsi asti. Siinä se olisi. Sinne on jo monena vuotena yritetty ja vielä kertookkaan ei ole päästy, niin jospa tänä vuonna sitten. Ja tosiaan kyllä tästä kun kahtoo, niin hyvin se kiiltää. Tiedän mitenkä se sinne näkyy, vaan muutamia roskia siellä on, mutta sinällään ihan tasainen on tuo pinta. Näissä on näissä kyleenpaloissa pikkusen tuommoista appelsiinia, mutta nyt siinä on niin paljon lakkaa, että on meillä kyllä mitään myllyttää siitä. Mutta kiiltähän tuo jo tuostakin. Ja silleesti katosta tuli kyllä hirmu hyvää. Noi. Sieltä se kiiltelöi. Katoppa ilmastointi jäi päälle. Jospa se nyt sitten hetken pärjees noin. Valakkahan tämä pikkuhiljaa taas autolta näyttää. Siinä se muriissoo. Joo. Hyvin kyllä sopii nuo vantteiden värit tähän muuhun väriin. Ja nyt kun siitä tosiaan tuli kiiltävä. Että semmonen systeemi. Vaan se on semmoista settiä taas tällä kertoo. Oikein mukava kun katoit videon. Ensi viikon loppuna jatketaan taas hommia. Ei välttämättä vielä päästä kiillottamaan ensi viikon loppuna, mutta kahden viikon päästä ehkä jo kiillotetaan. Ja nuo kaikki valumat otetaan pois. Myllytetään koko auto. Tai ensin vesi hiottaa, sitten myllytetään. Mutta semmoista olisi tiiossa varmaan parin viikon päästä. Ensi viikon loppuna en vielä tiedä mitä tehdä. Voitaisiin ehkä kylkipaloja sovitella jo paikalle, niin saisi muallisan nekkiin. Mutta tämä viikon loppu meni oikeastaan nuissa merkeissä. Mutta kiitos kun katsoit videon, jätähän kommenttia, tykkää videosta. Jos et vielä tilannut kanavaa, niin pistähän tilluuseen. Myöpä nähdään ensi viikon loppuna. Se on morjes!